Hei, olen Janne Halunen, 32 vuotta. Ammatiltani olen auton kuljettaja ja nyt ehdolla kansanedustajaksi perussuomalaisten riveistä. Yhteisten asioiden ajaminen rupesi kiinnostamaan vuonna 2012, jolloin minut valittiin Kempeleen kunnanvaltuustoon. Samalla minut valittiin yhteisöllisyysvaliokunnan varapuheenjohtajaksi. Lisäksi toimen Suomen suurimmassa metsästysseurassa Kempeleen metsästys- ja kennelyhdistys ry:ssä puheenjohtajana 5 vuotta. Kerropa Janne, miksi Suomen maantiet rapistuvat ja mitä asialle pitäisi tehdä? Suomen maanteillä liikkuu tuhansittain ulkomaalaisia rekkoja, jotka harjoittavat kabotaasiliikennettä Suomen teillä maksamatta tienkäytöstä mitään. Raskaan kaluston kuormittamien maanteiden kunto rapistuu ja tiemäärärahoihin ei ole tulossa lisäyksiä. Suomen tulisi heti aloittaa tienkäyttömaksun periminen ulkomaalaiselta rekkaliikenteeltä kuten muissakin maissa. Tällä tavoin saadaan rahaa tienhoitoon ja voimme täten huoltaa tiestöä. GPS-paikannuksella torjuttaisiin sekä valvottaisiin Suomessa tapahtuvaa ulkomaalaisten kuljetusliikkeiden harjoittamaa kabotaasia. Miksi muuten nykyään yhä useampi kuljetusliike joutuu lopettamaan liiketoimintansa? Tilaajavastuulakia ei noudateta, sekä ulkomaisen halpatyövoiman lisääntyminen näkyy päivittäin Suomen maanteillä. Ulkomaalaisten liikenteen harjoittajien halvat hinnat sekä alle työehtosopimuksen palkan ajavien kuljettajien määrä on lisääntynyt, joka aiheuttaa kilpailun vääristymistä. Suomen tulee heti luoda sanktioita kyseisille tahoille, jotka jättävät tilaajavastuulain noudattamatta. Yrityksiä, jotka eivät noudata kuljetusalan työehtosopimusta, tulee sanktioida ja räikeimmissä tapauksissa laittaa toimintakieltoon. Mutta Janne, miten turvataan Suomen maanteiden turvallisuus tulevaisuudessa? Suomessa on vastikään tehty mittavia leikkauksia ja supistuksia koskien Suomen poliisivoimia. Poliisin tehtävähän on pitää järjestystä yllä sekä valvoa maantieliikennettä. Valvonnan vähennettyä mahdollisuus suorittaa kuljetustehtäviä huonolla ja jopa laittomilla ajoneuvoilla on riski Suomen maantieturvallisuudelle. Suomen täytyy lisätä poliisien määrärahoja, jotta saadaan lisää resursseja valvomaan niin ulkomaalaista kuin suomalaistakin raskaan kaluston liikennettä. Vahva kuljetusalan ammattilainen tarvitsee vahvan tekijän eduskuntaan. Äänestetään siis Janne hoitamaan asiat kuntoon.